Oikein hyvää päivää kaikille katsojille. Meikä kokkaili tosiaan vähän jauhelihaa tässä ensin, niin safkataan sitä tässä samalla naamari. Mutta puhutaan nyt siitä kutista. Eli mites mä vedin? Vajaa 5 kuukautta laihdutin tosta tammikuusta toukokuun loppuun asti. Ja lähtöpisteessä mentiin semmosesta 103 kilosesta, tässä on kuva siitä. Ja sitten ollaan nyt siinä 85 kilon paikkeilla. Siinä 1 kilo ylös alas sinne päin. Niin miten tämä käytännössä suoritettiin on se, että oli pakko opetella laskea kaloreita. Ja se on mitä mä näen monella ympärillä, että se on vaikea homma tehdä, koska se voi olla hyvin epäsäännöllistä. Etenkin mun iässä mä aloitin 17-vuotiaana ja nyt mä oon 18-vuotias. Niin sulla ei välttämättä ole kovin paljon sananvaltaa, mitä sä syöt koton tai mitä sä syöt koulussa. Niin mä kerron sulle, miten mä hoidin tämän homman. Kun alkoi koulut joululoman jälkeen, niin siinä mä sitten aloin. Se oli vähän tukkuraista se laskeminen alkuun, mutta se sitten lähti siitä. Eli jos laitat semmoisen sovelluskaupasta kuin Yamix, niin siellä näkyy kaikkien peruskoulujen, lukioiden ja ammatillisten oppiaineiden, ammattikoulujen noi ruokalistat ja tarkemmat ravintoarvot. Ja sitten siitä, kun oppii tuntumalta vetää, että onko siinä 100-200 grammaa, 300 grammaa ruokaa, niin se on aika helppo laskea sitten siihen päälle. Sitten myös nämä kaikki leivät ja muut murot, mitä sä saatatte syödä aamu-iltapalaksi, niin se on erittäin helppo laskea siinä, että siihen tottuu, koska niissä on aika samankaltaiset arvot aina ja lopulta ei välttämättä edes tarvii mitään laskemista. Mutta itsessään toi on haaste, mikä oli ainakin minulle. Eli mun kulutus on semmonen vajaa 2300 kaloria päivässä, vaan että mä oon olemassa. Mutta siihen on pakko lisätä sitä liikuntaa, että sen saa korkeammalle. Mä kävin salilla 4 kertaa viikossa ja juoksin 3-2 kertaa viikossa, niin siitä tuli ihan hyvin siihen päälle 3 tonniin sen kulutuksen keskiarvo päivittäin. Ja 3000 kaloria on niinku ihan helvetisti, että sen avulla pystyy syömään melkein niinku mahan täyteen. Mutta sit ei saa jäädä niihin cravingeihin. Eli siitä päästään seuraavaan aiheeseen. Sokerihimot. Se on yleinen. Mikä auttaa mulla sokerihimoon on etenkin purkka ja sokerittomat limpparit ja tämmösiä. Niissä ei oo kaloreita ja niitä on kiva sit ottaa. Syötävältä puolelta ei oo ihan hirveästi vaihtoehtoja, mitkä olisi niin alhaalla noissa kaloreissa kuin muut. Sitten, miten se itse kutti meni? 2-3 kuukauden paikkeilla se oli jo tosi normaalia. Siinä ei ollut mitään ongelmaa. Ja se sujuu todella luontevasti. Mutta alkuun se oli juuri vitsiitikot. Just semmoista, että ei meinaa oikein, kun tekee hirveästi mieli kaikkea ja muuta. Mut sit ei ajatellut sitä semmoa, että enää 3 kuukautta vaikka. Vaan ajatteli sitä semmoin jokainen päivä kerrallaan. Ja kun mä tein tätä jokainen päivä kerrallaan meininkiä, niin se tuntuu, että jokainen päivä on tavallaan 1 päivä, mistä selvitä lisää. Niin se helpotti todella paljon sitä näkymää, kun tiesi, että okei, mä syön nyt tähän aikaan ja tätä. Niin se pysyi todella tarkasti kiinni, kun oli selkeä päämäärä, mitä tulee seuraavana päivänä tekemään. Jos sulla ei ole syyt laihuttaa, niin älä laihuta. Minullakin, kuten kaikilla muillakin fitness-tyypeillä ja bodybuildereillä ja muilla, niin syömishäiriöitä, kehonkuvaongelmia, niitä ilmenee.
ihan luonnollisesti tämmöisessä vaiheessa, kun sä yrität kirjaimellisesti muokata sun omaa kehoa. Mulla oli tosi vähäistä, se ei ikin päässyt oikeastaan sen pidemmälle, koska pitää olla realistinen siinä aiheessa. Mutta jos tiedetään tapauksia, jossa ollaan niin kuin tosi hyvän kropan kanssa ja sitten halutaan jotenkin, ei olla niin kuin ikin tyytyväisiä siihen, niin se alkaa olla jo niin ongelmallista ja se syö sut sisältäpäin, että siinä ei ole mitään järkeä sitten. Että jos sen verran järkeä siinä tilassa pystyy itsensä puhumaan, niin mielellään, että ei aloita ollenkaan. Mutta tää kutti oli mulle ehkä mun isoin saavutus tähän mennessä. Mä oon tosi tyytyväinen lopputuloksesta ja sit kärsivällisyydestä, mikä mulla oli siinä matkalla. Ja ei mulla ole muut sanottavaa kuin, että jos oikeasti on realistisesti semmonen kunto tai haluu vähän tiukentaa sitä kroppaa, niin semmonen terveellinen tekeminen, niin siinä ei ole mitään haittaa. Ja mä en aio sen enempää siihen kannustaa muuta kuin tai auttaa, että siihen on sitten omat tiedot ja personal trainerit, jos haluaa vielä vähemmän, jos on kokemusta, niin lähteä sitä suorittamaan. Mutta pikemmittä puheita. Kiitos kun katsoitte videon ja tässä oli nyt tämmönen vähän höpöttelyvideo, mutta ensi kerralla jotain muuta. Okei. Mukavaa päivän jatkoa kaikille.